Olemme nyt täällä Kalliokatu 19 operaatio Saappaan toimitiloissa ja vieressäni istuu Tapani Julkunen, Saappaan toiminnanjohtaja. Montako vuotta operaatio Saapas Raumalla itse asiassa on toiminut? 1981 ryhdyttiin kouluttaa ensimmäistä Saapas-porukkaa ja 1982 vappuna oltiin ensimmäisen kerran liikkeelle. Nyt on sitten 16 uusi vuosi ja uuden vuoden päivystys. Menossa. Joo. No, kuka sitten on tämän operaatio Saappaan isä ja mistä tämä nimi on sitten peräisin? No, tämä koko homma on saanut alkunsa 1972 Helsingistä ja sieltä Helsingin seurakuntien vapaa-ajan keskuksesta Mustasaaresta, jossa nuoret puhuu työntekijöille, että Keimolan pop-festivaaleille pitäisi saada ihmisiä auttamaan nuoria. Ja sen aikainen Vantaankosken seurakunnan kirkkoherra Kopposela on oikeastaan niin kuin sillä lailla isä, että hän keräsi sinne porukkaa ja lähti silloin 72 elokuussa Keimolaan yksille ensimmäisistä tämmöistä nuorille suunnatusta musiikkifestivaaleista. No, kuka tämän idean on Raumalle sitten tuolla? No, se on kyllä tullut sitten mun mukana, että kun mä oon tänne 81 tullut seurakuntaa erityisnuorisotyövirkaan ja mä oon saanut täällä sitten kerätä tämän porukan ja kouluttaa ensi alkuun yksi ja sitten nyt vuosien kun on vierinyt, niin yhteistyössä Porin ja Turun ja Kaarinan ja Uudenkaupungin seurakuntien virkaveljien kanssa. No, miten tämä Saappaan koulutus sitten pitää sisällä? No, meillä se on täällä länsirannikolla, niin kuin virkaveljeni tuolta Porista sanoo, Paukkusen Kari, länsirannikon voima-akselilla, niin 3 viikonloppua, jotka ollaan tuolla Turun seurakuntien leirikeskuksissa ja hyvin monenlaisia aiheita käsitellään. Päihteitä, huumeita, alkoholia, ihmisen kohtaamista, sielunhoitoa, teologisia kysymyksiä tähän erityisnuorisotyöhön ja Saappaan toimintaan. Erilaisia harjoituksia käytännössä harjoitellaan. Hyvin, hyvin monenlaista nuoren kehitystä ja ihan tätä vapaaehtoisena olemista ja tällaisia asioita. No, monellako paikkakunnalla tämä nyt sitten Suomessa toimii tällä hetkellä operaatio Saapas? Jaha. Ihan tarkkaa tietoa. Mä luulen, että kenelläkään ei ole ihan tarkkaa tietoa, että kuin monella, mutta noin 40-50 paikkakuntaa on tällä hetkellä tässä mukana. Et alun perin, silloin kun tämä homma alkoi, niin nimenä ei ollut tätä Saapasta, vaan puhuttiin festivaalityöstä ja oltiin vain noilla kesän festivaaleilla. Ja sitten vuosia myöhemmin työntekijät tajusivat, että tätä hommaa voidaan tehdä myös kotikaupungissa, ettei tarvitse lähteä mihinkään kymmenien tai satojen kilometrien päähän nuorista pitämään huolta ja näin sitten on levinnyt ympäri Suomen. Et Rovaniemellä on, ei kun Sodankylässä on pohjoisen ryhmä, kulkee kyllä nimellä Nutukas. ja sitten joissain paikkakunnilla tehdään yhteistyötä, tai on semmoinen tiivis yhteistyö kaupungin kanssa ja samanlaista työtä ja samaa työtä, mutta silloin ei sitten käytetä tätä Saapas-nimeä. Se on pelkästään niin EU-seurakunnan tekemän työn nimi, tämä Saapas. Et esimerkiksi Porvossa on Puutsi ja sitten tämä Nutukas on yksi näitä tällaisia, että tehdään kunnan kanssa oikein tiivistä yhteistyötä. Saapas on kuitenkin tämä alkuperäinen nimi. Joo, kyllä Saapas on se alkuperäinen ja sitä nyt on monet sitä kysynyt, että mistä se nimi tulee. Yksi selitys on sille, että aika useasti varsinkin tuolla festivaaleilla niin pakko olla saappaat jalassa, että pystyy sitä työtä tekemään, oli kuraa ja vettä satoa ja sitten ihan sille, että yritetään niin kuin asettua toisen ihmisen saappaisiin, että miltä siitä ihmisestä tuntuu ja kokeet sillä lailla niin kuin myötätuntoa ja sitten yksi näitä selityksiä on se, että Paavali kirjoittaa
kirjeessään, että pyytää yhtä seurakuntaa pukemaan päälleen kristityn sota-asun ja siihen sota-asuun, niin hurjalta kuin se nyt kuulostaa sota-asu, niin kuuluu, että on, että jaloissa on alttius rauhan evankeliumille ja siitä sitten tulee tämä saapas. Alun perin se saappaan logo on ollut Helsingin seurakuntien erityisnuorisotyön tunnus ja sieltä sitten toi kuva on saatu tähän tämän palveluoperaatio saappaan tunnukseksi. No montako vapaaehtoista työntekijää saappaalla tällä hetkellä Raumalla? No mä lähetän postia reilulle 20 ja odotan, että nyt uuden vuoden päivystykseen tulee 10. Iso osa tämän ikäisistä nuorista, että monet tulee siinä 18-ikäisenä, kun koulutukseen pääsee ja pojilla on vuoden kahden sisällä intti edessä ja sitten lähdetään opiskelemaan muualle, että aika pitkään meidänkin ryhmä täällä on ollut hajallaan, mutta kyllä mä oletan, että semmoinen 10 saapaslaista tulee nyt uutena vuotena hommiin. No, mitä saappaan toimenkuva sitten kuuluu esimerkiksi uutena vuotena? No me ollaan tuolla kaupungilla liikkeellä nuorten joukossa ja tietenkin jutellaan siellä ja katsotaan, miten siellä tilanne menee. Sitten jos siellä on joitain sellaisia nuoria, jotka tarvitsee apua humalatilaan tähän, ovat kovasti juovuksissa tai muuten huonossa kunnossa, niin meillä on mahdollisuus tuoda heidät tänne kalliokamarille lepäämään. Ja sitten paikataan pieniä haavoja, vaikka uutena vuotena SPR:kin on liikkeellä, niin kuitenkin tämmöisiä nyrjähdyksiä ja pikkusia haavoja ollaan puhdistettu. Ja tietenkin sitten on välillä jouduttu soittamaan ambulanssia paikalle ja sillä lailla niin kuin viemään nuoria sairaalaan ja ensiapuun. Mutta et tuolla joukossa ollaan ja jutellaan, annetaan tukea, ollaan tietyllä lailla tukena siellä. Ja kaikki tämä perustuu myös niin kuin nuoren vapaaehtoisuuteen, että nämä saapaslaiset on vapaaehtoisia ja ketään me ei saada väkisin tuua. Että jos joku sanoo, ettei meidän mukaan lähde, niin meillä ei ole mitään kiinniotto-oikeutta. Että meillä on vain joka miehen oikeudet ja joka miehen velvollisuudet. No entäs sitten, onko minkälaista yhteistyötä poliisin kanssa? No kyllä, tietenkin tuolla monissa eri toimikunnissa ja tämmöisissä, joissa on ollut mukana, niin on poliisiedustaja kanssa ja silleen uskon, että poliisissa tiedetään, että mitä työtä tehdään. Ja kyllä me on monesti tuo kadulla tukea poliisilta saatu. Eikä ole semmoisia, tai ei voikaan tulla semmoisia kiistoja, että joku nuori kuuluisi meille eikä poliisille. Että poliisi tietenkin on tuolla kadulla se, joka päättää, että mitä siellä tehdään, että jos jollain on vaikka haku päällä, niin mehän ei semmoista nuorta voida viedä, jos poliisi tulee ja sanoo, että he tämän nuoren vie, mutta on ollut monesti niitä tilanteita, että kun poliisi on nähnyt, että ollaan herättelemässä jotain, niin he ovat käyneet vain toteamassa, että hyvä, että pitäkää huolta. Ja, että tälleen. Mä ainakin uskon, että meillä on poliisin luottamus ja me luotetaan kyllä poliisin työhön. Hieno juttu se. No se on pääasiassa nuorten kanssa tekemisissä olemista, mutta onko se sitten pelkästään, että onko siinä jotain muita ikäryhmiä, mitkä kuuluu saappaan? Kyllä tämä on etupäässä niin kuin alle 18-vuotiaisiin nuoriin. Niin tietyllä lailla kohdistuu on vähän huono sana, koska siinä laitetaan toinen silloin niin kuin alemmas kuin itse ollaan, mutta alle 18-vuotiaiden nuorten kanssa tehdään työtä pääsääntöisesti. Toki jos nähdään, että joku ihminen on huonossa kunnossa tuolla, niin kyllä me on autettu yli 40-vuotiaitakin, että ei voi ketään heitteelle tietenkään jättää, mutta heidän paikka selviämään ei ole esimerkiksi nämä meidän ja saappaan tilat, mutta toki apua annetaan kaiken ikäisille, kyllä. Joo. No sitten tähän lopuksi, mikä on Tapani Ulkuisen vinkki uuden vuoden viettäjälle? Jaha, kyllä mulla on semmoinen olo, että se paras vinkki oli se, että tuonne kaupungille kun lähtee, niin pommit voisi jättää ainakin kotiin, ettei tuolla torilla tarvitse ihmisten pelätä silmiensä puolesta. Ja tietenkin alkoholia mahdollisimman vähän. Ja sitten jos sitä alkoholia on pakko nauttia, niin
hyvän kaverin kanssa liikkeelle, johon voi luottaa, niin mä luulen, että kaikkein vähimmillä vahingoilla selviää. Niin, ja kohtuudella. Niin, joo. Mulla on tuossa nuo saappaan liivit, että tuossa näyttäisi vähän niin ihmiset näkisivät. Niin, joo. Tämä on asustus täällä. Tämä on se meidän päivystysliivi ja tämä on se virallinen saappaan logo, joka tämän liivin selkämyksessä on. Ja meillä on kaikilla tosiaan, jotka saappassa liikutaan, niin tämä liivi päällä. Joo, kyllä. Ja tavarat kulkee tässä liivissä mukana, että täällä on sitten ensiapuvälineitä sun muuta matkassa. Ja jokaisella on vielä sitten etupuolella myös merkki ja tunniste siinä oma nimi, että ihmiset tietää, että kenen kanssa ollaan tekemisissä. Ei olla tuntemattomia. No niin. Asia toivottavasti tuli mahdollisimman selväksi nuorille ja vähän vanhemmillekin ulkona liikkujilla uutena vuotena. Joten kiitoksia Tapani Ulkunen. Kiitos.